Nyt on aika asettua ehdokkaaksi Pohjolan osuuspankin edustajiston vaaleihin. Me haemme edustajiksi tavallisia lappilaisia edustamaan koko asiakaskuntaa. Edustajisto valitaan vaaleilla, jossa äänioikeutettuja ovat omistaja-asiakkaat. Edustajisto on hyvä näköalapaikka lappilaiseen finanssimaailmaan. Pankkialan ammattilainen sun ei tarvitse olla, mutta innostuneisuus, uteliaisuus ja kiinnostuneisuus lappilaisen asioihin on hyvä olla. Tavoitteena on saada sellainen edustajisto, joka tekee sellaisia päätöksiä, että Pohjolan osuuspankki on paras pankki lappilaisille asiakkaille. Nyt ilmoittaudu ehdokkaaksi osoitteessa op.fi/edustajiston vaali.